Toinen kysymys, että onko yrittäminen ja parisuhteen ylläpitäminen ollut haastavaa? Ai, toi on tosi hyvä kysymys. Ja mä voin tunnustaa, että välillä on. Toisaalta niin me ollaan sit luotu aika paljon semmoisia kaikkia malleja, minkä takia sit se on niinku paljon inhimillisempää ja helpompaa. Kyllä me välillä, niin kun, ei voi sanoa, että otetaan yhteen, mutta välillä tulee semmoisia niin pikkuhankauksia. Tai semmoisia niin rajan hakemisia, että missä menee se mun vastuualue ja päättämisen raja ja missä menee niin sun. Niin niitä ollaan välillä niin haettu, mutta aina kun ne on kunnossa, ja sitten ollaan muistettu viettää yhteistä aikaa ilman lapsia tai lasten kerran sekä että tasapaino, niin sitten on kyllä niin kaikki hyvin.